Morjes. Ajattelin, että kuvaan taas pitkästä aikaa ton random let's play. Random let's play videon, eli tällä kertaa ajattelin Rainbow Six Vegas 2 tehdä tämmösen pienen videon. Ja ei mulla paljon mitään sanottavaa tästä pelistä muuta kuin, että tää on ihan ok ajan viihdettä sillä ei oo ihan mun mieleen samalla tapaa niin kuin aikaisemmat Rainbow Six-pelit, mutta kuitenkin ihan niin kuin munkin menevä peli muuten. Ja mä voin tässä alkuun ihan suoraan sanoa, että mun äijän on tarkoitus näyttää Metal Gear Solid 2:sta semmoselta venäläiseltä sotilastyypiltä. kuitenkaan mä en ihan sitä samaa luukki pysty tietenkään millään tavalla oikein saamaan, joten pakko tyytyä tähän. Katsotaan. Tää kyllä aika sankarointia yksin lähtee menemään. Muistaakseni täällä on just aika kova vastarintaa tulee. Oi, hups. Noin. Esimerkiksi tollanen tuolla konekivääri, mutta onneksi oli helppo ottaa pois pelistä. Nyt mennään nopeasti, ennen kuin sieltä tulee uutta porukkaa tuohon miehittämään sitä. Eli me mennään yläkautta. Vaikka ehkä olisi kannattavampaa niin kuin mennä ylhäältä ja alhaalta samaan aikaan, mutta mulla on semmonen fiilis, että... Eikö tosta ovesta pääsekään? No ei sitä pääse. Mike, check the van. On it. I get back. Sharon, we found the van, but there's no sign of the bomb. Look for Dennis Cohen in the security office. He's our only lead. On it. Pääseks nyt tonne ylös? Okei. I'm showing two doors, one overlooking the other. For entry. I suggest splitting up. You'll clear the space faster. Eli toi ehdottaa, että ja hajaannutaan mentäis kahtena ryhmänä, mutta mä oon sitä mieltä, että mennään ylhäältä. Stack up. Open and clear. No olis periaatteessa kannattanut mennä ylhäältä ja alhaalta niin kuin kummastakin suunnasta, koska mä olisin hyvin pystynyt... Oi vittu, juokse! Se oli lähellä. Mä olisin hyvin pystynyt hoitaan kyllä tän ylemmän huoneen yksin. Noin olisi saanut mennä alhaalta. Tuossa. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Okei. Breach and clear. Jeps, just niin kuin mä ajattelinkin, tuo räjähdys teki selvää noista kahdesta tyypistä tuolla. Wow, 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 wow. Se oli lähellä. Se oli pirun lähellä. Varsinkaan kun tää mun äijä ei hirveesti pysty vahinkoa ottaa, että... Kun toi mulla ei oo minkäänlaisia panssareita tällä päällä, että... Go, go, go! Että kun... Noin, posautetaan tolla noin äijät menemään. Kun toi, mulla ei oo minkälaisia suojia tällä äijällä, että ainoat suojat mitä multa löytyy, niin on toi polvisuojat ja kyynärpääsuojat, että ne jää siihen. Go, go. Back up. Älä nyt siihen saatanan tynnyrin viereen jää, tyhmä se räjähtää. No. Go. Tse, tule äijä. Prepare for entry. Oi vittu, se kuoli siitä. No okei, siinä oli tarpeeksi randomi video. No,
mä uploadin lisää Condemned tuossa viikonlopun aikana. Taikka just sen viikonloppuna, niin viikonloppun jälkeen, koska mä en oo pakosti kotona viikonloppuna, joten joo. Kuitenkin lisää Condemnedia tulossa hetken päästä. Morjes!